Kun täytät 60 ja astut elämässä uuteen vaiheeseen, kuka todella seisoo rinnallasi, kun tarvitset tukea? Vaikka perhe on tärkeä, elämä voi yllättää. Ihmissuhteet muuttuvat, vastuut jakautuvat ja joskus joudut turvautumaan johonkin muuhun. Tässä videossa esittelen 6 elämän tukipilaria, jotka voivat olla jopa luotettavampia kuin perhe ja jotka auttavat sinua säilyttämään vapauden, turvan ja hyvinvoinnin. Pilari 1. Taloudellinen vakaus. Raha ei tuo onnea, mutta se tuo itsenäisyyttä. Et voi aina luottaa lastesi apuun, vaikka he sinua rakastaisivatkin. Varaudu, säästä, vältä velkaa, hallitse kulut. Kun raha-asiat ovat kunnossa, tunnet olosi turvalliseksi, mitä ikinä tapahtuukaan. Pilari 2. Fyysinen terveys. Kukaan muu ei voi liikkua tai syödä terveellisesti puolestasi. Pienet päivittäiset valinnat, kävely, kevyt ruokavalio, lääkärikäynnit auttavat säilyttämään toimintakyvyn. Jos haluat pysyä itsenäisenä, aloita nyt. Kehosi on liittolaisesi tai esteesi. Pilari 3. Sosiaalinen verkosto. Ystävät pitävät yksinäisyyden loitolla. Perheellä on usein omat kiireensä, siksi tarvitset muitakin ihmisiä ympärillesi. Tapaa vanhoja tuttuja, liity kerhoon, soita naapurille. Pienet kohtaamiset tuovat iloa ja voimaa arkeen. Pilari 4. Elämän tarkoitus. Mikä saa sinut heräämään aamulla? Eläkkeelläkin voit löytää merkitystä elämään, olipa se harrastus, vapaaehtoistyö tai uuden oppiminen. Tarkoitus antaa suunnan ja pitää mielen virkeänä. Pilari 5. Henkinen kestävyys eli resilienssi. Elämä tuo suruja, epävarmuutta ja muutoksia. Et voi aina nojata muihin, siksi on tärkeää vahvistaa itseäsi sisältäpäin. Tunne tunteesi, hyväksy ne, opettele selviytymään niistä. Voima löytyy sinusta. Pilari 6. Sopeutumiskyky. Muutos on väistämätöntä, mutta voit valita, miten siihen suhtaudut. Ne, jotka sopeutuvat, löytävät aina uuden tavan jatkaa. Jos pidit videosta, tykkää, tilaa kanava ja kommentoi alle, mikä näistä 6 pilarista puhutteli sinua eniten. Kiitos kun katsoit. Nähdään seuraavassa videossa.